Salla in the middle of nowhere. Me ollaan nyt lähes meidän huimalle suunnistusmatkalle. Elikkä kartta. Me ollaan nytten, eikö olla tässä? Siinä, ja ollaan menossa tästä tänne. Ja sieltä vielä pitäisi päästä tänne 2. ja 3 vielä tuonne 4, missä pojat sitten odottaa, että saa nähdä mitenkään. Me olemme tällä hyvin vaativalla suunnistusmatkalla ja Petra on eksyttänyt meidät. Hän ei ilmeisesti halua meitä mukaansa. Olemme hänelle kauhean kivireki. Meillä on ensimmäinen accidentti tapahtunut. Meillä oli kauhea vesistön ylitys. Katsokaa, nuori kaunis nainen. Hänen jalkansa ovat likaantuneet. Täällä on nyt kuule pedikyrille olisi käyttöä. Ja voi... Kattokaa nyt, miten kävi. Ollaan kiipeilemässä. Salla, tuu. Älä nyt saa mitään kohtausta. Mä saan kohtauksia. Moro! Terveisiä kanjonista. Nyt me ollaan täällä. Kohta me ollaan siellä. Juostaan loppumatka. Kauheasti näkyy tuolla se rastio, mennään vaan. Okei, no me otetaan sua. Tuu vaan ihan rauhassa. Nyt tästä ei päässyt tonne joelle. Petra meni jo uimaan. Kaikki on tulossa. Morjes, mitkä jyrkänteet. Mä vähän videoin tässä näin, että mitä täällä tapahtuu. Sieltä kiipeä ylös. Niin, kahlaaminen on kielletty, et ei me sit saatu mennä uimaan. Mieli teki kyllä, mut kielto kävi. Ja me aina noudatetaan ohjeita. Täydellisesti. Tästä ylös tuohon suuntaan. Ei kiva. Tunnelmia alas ylös. Joo, todella hikistä. Hieman, no ei nyt turhauttavaa, mutta lähellä ollaan. Mutta täältä on aika makea näkyy. Ottakaa meidät kyytiin! Please! Päästäänkö ees? Tätä on meille. Erämaalle. Seison merkkiä tännistän, karon kierroa sellisti. Seison merkkiä tännistän, karon kierroa sellisti. Nyt testataan, että millainen kunto näillä Sallan poikamiehillä on ja miten ne muutenkin, onko ne notkeita ja miten ne yhdessä toimii. Joo, no minä lähden pois. Laurentsia, pieni Laurentsia, milloinka mä sinut nähdä saan, kun on maanantai, kun on tiistai, kun on keskiviikko.